good day to take out some fools and be back in time for dinner. Got pork chops tonight. Love pork chops. Mun mielestä toi on mukava. Toi Mirage on hauska jätkä, sillä on parhaat noi voice lineit. Ai kuka? Mä en kuunnella. Toi Mirage, mikä on tossa. Oot toi joku rahajäbä, kun se on tommoset systeemit. Niinku kuuntele nyt tätä vittun kesästä säätä. Tänään 3 astetta, huomenna 5, sitten 4, sitten 1, sitten 0, sitten 3. Se on melkein kesän juhannusilmat siellä. Siis tässä legit ensi viikkoon mennessä saattaa sulaa lumet. Hei, lisää kaupattavaa tavaraa. No. Nexuksen, mä tykkään. DDR3-ramit. Mä voisin ostaa sun DDR3-ramit. No mä tykkään tästä vittu Nexus, kun jätkä ostaa ihan vittusti velaksi paskaa ja sit sä rupeat myymään kaikkea mahdollista irtaimistoa seuraavaksi. No siis ei, mä en oo oikeesti rahankaan kuses. Siis oikeesti en oo. Oikeesti! Oikeesti! Hei, mulla ois myynnissä tässä pari tämmöstä autoradioa ja tämmösiä ois tämmösiä toimistonäppäimistä ja pari autoradioa myynnissä. No siis ei, siis juttuhan se, että ei mulla oo mikään ongelma että mun velkojenkaan, vaan mä haluun eroon noista kun paskoista ja mulla on hyllyssä. Älä vittu valehtele Nexus. Miks tää servo lagaa? Okei, on velka helvetis saatana. Servo lagaa. Nyt niinku tervas kävelis. Hyi saatana. Mä vihaan kun tää lagaa. No se loppuu kohta. Ei sattuis kumpikaan haluu heittää meet sillä PayPalissa 100. Nexus töihin! Tää? Mä ajattelin kuvaan videon mitä kukaan ei arvannut, eli Guan, niin miksi täällä jengi kysyy, että onks mä töissä, niinku mitä vittua? Täälläkin kiinnostaa. Aika moni kysyy multakin sitä. Ok, nyt toimii vähän paremmin. MP Piimä. Ok. Mä kysyn sitä sun näytönohjaajan myynnistä siellä. Ei, sä kysyt virtalähteen myynnistä. Eli virtalähteen näytönohjaaja. Se oli ensimmäinen kysymys tuohon. Ai saatana. Se kunnia luikauttaa ensimmäinen kysymys. Oli kunnia, oli kunnia. Siis niinku... Mä oon kyllä vähän yksinkertainen. Tän huomaa tosi usein. Jos joku tommonen, mistäkään maasta olikaan kotosi, alun perin koittaa ostaa jotain, helpointa on periaatteessa se, että se kirjoittaa sen oman maan kieltä. Ja niinku sit mä vedän translateilla. No se on kyllä varmaan totta. No ne varmaan tekee sen translatorit sun puolesta. Mä luulen, että se jätkä kirjoitti translatorilla jo valmiiksi. No tää. Mut sit sais niinku selvää edes siitä mitä se haluu. Niin se on aika tärkeetä kuitenkin tässä kaupankäynnissä. Niin, tää nyt ei oikein toimi et. Niin. Minä voin tavata sinut missä vaan. No sulla on auto. Minä kävelen. No tää. Siinä on kyllä semmonen vitun liikuntapro, että huhhuh. Fuck you, kävelee. Tästä menis juna tästä mun kotiovelta sinne missä sä oot, mut fuck that shit, meitsi kävelee kyllä. Mä kuulin, että liikunta on terveellistä. Tavataan 4 päivän päästä. Meitsi Nexus kävelee sinne niin. Hyvä. No kyllä siellä armeijaskin vetää niitä 50 kilometrin marsseja, niin miksi sä voit tulla sitä 70, joku paljon Tampereella, joku 100. No, kävelet vain 3 kertaa sitä marssia, ei sillä ole mitään merkitystä. Mut hei, Valkeakoskella on vielä vähän vähemmän kilsoja kuin Tampereelle, koska tästä niinku ylöspäin on 30 kilsaa Tampereelle. Se meidän kaveri menee jo vittu seuraavaan paikkaan. Palvotko saatanaa? Totta kai. Olipa erikoinen kysymys. No 132 kilsaa, että otetaan nyt marssiin silleen ihan helposti. Joo, meillä oli ennen vanhaan, soudettiin ton verran kouluun.
Eikö se sinne vai mennäänkö me, minkä sä oot menossa? Joo, sä oot menossa samaan paikkaan. Seurataan tätä jätkää. Pauli, mä haluan sut vastauksen siihen, että miksi sä voi vastata mulle. Mihin mä oon vastannut? No meidän eeppiseen laivareissuun. Jaa, niin mä puhuin muitten kanssa tästä asiasta, niin sen takia se jäi vastaamatta sulle. Kyrpä. Anteeksi. No mihin tulit lopputulokseen? En mä kyllä taida lähteä sinne. Miksi et sä lähde meidän kanssa laivalla? Kyllähän se olisi epic momentti, mutta... Epic Gamer moment sanoisin. Mä en oikein... Otat sen muijan mukaan ja sitten sinne Nexukseen ja Sakehyttiin. Sehän olisi vimpan päällä. Katumirka myös. Niin Hei seksipojat. Ei Paulin ei ollut Paulin pelivideo. Hei, huijasin. Oli samanlainen tervehdys kuin mulla yleensä. Striimaakko nää vai ootko muuten vaan stream-aulassa? Mä striimaan. Yes. No Sano jotain rasistista. No tummelit on silleen vähän huonompia kuin nää tämmöset vaaleet. Joo. Semmoset bändit sieltä. Tää oli Courtney prank. Tää oli. Tää oli Courtney prank. Ehkä toi Virtalähen jäväkin teki Gold Digger prankin. Se yritti prankata. Ai niin Nexus, mikä homma siinä oli? Mä luultiin, että sä olit kuollut. No mä tavallaan kuolin. Tiedätkö, se äijä laittoi mulle Burger Kingiin vai Taco Bell? Ruokaseuraa. Pyyskö se sut treffeille? Joo, siellä olisi ollut, tiiäks, semmonen kuuma nörtti, tiiäks, Alabama muija, en mä vittu tiedä mistä saatanasta ne tulee, joka yritti tarjota Nexukselle ruokaa, ostaa sen virtalähteen ja viedä neitsyyden. Kaikki samassa paketissa ja Nexus ei ottanut tätä. No, Voiko sä antaa näitä light roundsia, kun sä veitte kaikki siitä? I don't need ya black cock. Mulla ei ole light rounds. Menit sä sit koskaan sinne? No en. Se Oransseja halusi panoksia mä tarvitsin. pakolaiskeskukseen. Siitä mä tarviin vaihtaa ne johonkin No niin, nyt kiitoksia. Nyt on panoksia tähän sniperiin. Mä käy tästä meille. Mä oonkin reipas poika ja mä lähden ihan kohta ulos kävelyyn. Vähän vaikea kyllä. Oot sä se kenties se pakolainen? Joo, mä menen pakolaiskeskukseen viemään virtalähteitä. Ai kato, tää jäpä. Puff. Hei, tää on se tyhjä Lidlin pullo jäbä. Kuka tuli paikalle? Hei hurhur. Hei. Terve kaikille, meikällä on Raitri. Tänään päätän Modern Warfare 3. Ootko tehnyt reklamaatiota siitä sun pullosta? En vielä. Mä tein IG-story rakepostaukseen. Täkäsin Lidli siihen. Laita Iltalehdelle vähän uutisvinkkiä tosta. Joo, ihan varmasti ottaa supersuositulle internetjulkis hurhurille lähetettiin vääränlaista tyhjä muovipullo Lidlissä. Tää lause tuntuu nyt kyllä vähän väärältä. Fanit Joku ovat tossa ei ollut raivoissaan. Lidliä uhkaa konkurssi. Ole hiljaa. Se on turpekivaa. Joo, mä menen hetkeksi mutelle. Mun pitää laittaa huppari ja takki päälle niin ette raiskaannut kun mun hupputakki. nappikulkeiden mikki hinkkaa kaikkea. Vittu, taas ilmaa. Meillä on aika hyvät mestat, että meidän kannata liikkua tästä. Sinne se lähti se aggressiivinen jäbä. Se pelaa soolona. VRB käyn suolihuhtelus. Pidä hauskaa. Se nimi on oikeesti se aggressiivinen. kuolee sinne nyt. Levätköön rauhassa. Mä pyydän se tänne. Se tuli kyllä ihan houkuttava. Mikä homma tiedätkään. Miten sinne Pauli pääsee? Mulla on tää grapplehuhti, sillä mä tulin tänne. Voi vittu. Ehkä tuolla on näkään panoksia mulle lisää. Mitenköhän mä pääsisin sinne? Mä jotenkin ovelasti parkkouraan itteni sinne venään vaan. Löydän tieni sinne vielä, usko pois.
No niin. Heitteli sitä granaatteja tuolla jo. Se oikeesti pelaa solona. Se oikeesti pelaa soolona. Se vaan lähti. Ahaa. Se tappoi jonkun siellä. Tuu nyt tänne, herra jumala. Onko te kahdestaan? Juu, kyllä. Ootko nähty? Ahaa! Pauli, Kerran. moi. Moi. Vittu mikä Ai, miten sä tulit tänne? Millä kautta? Täältä jostain. Tästä näin. Aha. Siinä on noita juttuja, minkä päällä mä hyppäsin. Ai täällä olisi ollut tämmönen. No niin. Nyt on aika lähteä ulos. Pois tältä maapallolta. Niin. Voihan tää ottaa 2 kertaa putkea. En mä usko. Helposti voidaan. On kyllä hiljaa. Mä menen lenteleen tonne huviksi, kun te tuutte teemään. Jonkun vanhuussaan soitetaan. Apua! Töitä! Poliisi. Se on se virtalähden jäbä. Pyytelee minä olisin halunnut imeä sinun kulliin. Hetkisen nyt. Oho! Et liian pitkä. Wow. Sä ymmärrät, että tää ois niinku tää paskan pornoleffan alku, että sä oot myymässä just jotain näytönohjaan tai sit joku muija tulee imee sun munaa siitä. I want suck a dick. For that GP over there, I want the GTS 1080. Oho, nyt virtalähde vaan evolvoitu näyttikseksi. Tää on vähän niinku Pokemon. No se tuli takas se jätkä, jos tiedät siellä luo. Hei Pauli, Hei. Miksi se mun pääsetkö läpi? tänne? You are homosexual and gay. No mut tää on just näin. Ois paremmin voinut sanoa kyllä. Se on Meidän kanssa selkeää tarvii murehtia täällä näin. Aha, ampuuko se meitä? Eikö meitä ammuta? Mulla on pakko vitsi vetää tonne alas ja ottaa hiiliä. Mut yletti ihan housut Se lähti kiinni. karkuun, mä asuin siihen kuitenkin kerran, niin mä sanoisin, että se oli vörtti. Aika chicken shit. Hei, mä voisin tehdä... En mä voikaan. Mihin mä voisin tilata? Karebaketsin. Minne haluatko karebaketsin? Haluatko karebaketsin? Joo, tilasin tuohon portaille. Se pystyy tilaamaan portaille, mutta ei katolla. Mä tilasin sen tähän maahan. No joo. Se on vähän huono, kun ne tietää, missä me ollaan. Älä kiusaa meitä kämppimisestä, me ollaan paskoja pelaa, meidän pitää... Eikä meillä ole mitään syytä lähteä mihinkään, kun ei täällä ole vittu mitään. Niin. Mehän voitetaan pääpeli, kun muut tulee tänne. Niin. Forne heittää naanissa meitä molemmat puolella. Älä nyt puhu tommosia. Me voitettiin yksi peli just tämmöisellä stratsilla. Oikeesti? Sain 8 tappoa ja voitettiin. Just Oho. niinku tässä striimissä. Se oli kyllä eka peli, mitä pelattiin yhdessä, niin se oli... Mistä mua ammutaan? Jostakin... Ohi meni molemmat laukaukset, mutta siitä kaukaa ne tuli. Tuolla ei... Oho. Mitä? Takaa ne tulee. Tuolla. Joo, ne on tuo... Ajattelin, kyllä oli huono ampumaan, ei huomannut heti. Ja kyllä mä en ite yhtään sen paremmin turhasta. Siellä olisi Pauli sulla tuolla alhaalla kamaa. Joo, mä voisin hakea ne kohta, kun siellä on se puu. Meitsi käy kuolemassa täällä nopea. Harhauta sitä. Okei, tuollakin on äijä. Oi vitsi, mä rosatin sitä päähän, mutta se rosatti mun lujempaa. No niin, mä oon suojassa täällä näin. Nyt ollaan kyllä Mitä samaa. tapahtuu? Joku vetäisi vähän mikin ulos vessaan, pitäisi olla. Varmaan minä. Sout-aggressio tulee nostaa, mut jes. Mukava poika. No menikö sä alas? Joo, mä oon ollut tää, se osui mua ruutahti päähän pari kertaa, kun se ampui. Olis kertonut, mä olisin tullut pelastamaan sut. Kyllä mä vähän vihijailin, mutta mä sitten vittiin ruveta siinä.
Mulla on niin kivaa täällä. Mä menen kuolemaan nyt. Älähän. Mä tuun kun mä saan hiilattua. Tossa on äijä. Vittu tää ei kyllä osaa ampua, mutta en osaa minäkään. Vielä yksi syringin ja pääsen tulee mukaan. Jaha, sä voitit sen. Amarus Hakura. Tää ihan paska pyssy. VTV tää ei yhtään lämää. Mä vaan tykkään mitä tää näyttää. Okei, hyvä. Mä vaihdan tän nyt. Te hoiditte kaiken. Mä olin lähinnä maissa ja hiilasin itteni ja ammuin ohitte koko ajan. Mutta ei se mitään. No, ei se haittaa. Vitsi vetää Pauli. mettä Susta oli uudet silti suuret. hyötyä. No ihme, ettei se saanut mulle. Mikä ja eeppinen pränkki tälleen ystävänpäivän kunniaksi. Millainen? Ystävä. No, mä voisin mennä tohon lähellä olevalle ala-asteelle ja mennä vaan halailemaan niitä skidejä siellä. No niin, siinähän on mukavat pränkit. Ja sitten ootan sitä, että sieltä tulee vihainen vanhempi tai opettaja silleen, että hei. Ja sit sä halaat sitäkin. Niin. Vielä eeppisempää olisi se, että mä tekisin sen kaiken pippeli esillä. Siinähän olisi Eikös? aika gamer-momentti. Siinä olisi kyllä semmonen gamer-momentti, että... Niinpä. Suoraan eeppistä. Voidaan sitten poliisivankilaan tulla kattoon sua ja kehumaan sua, kun se oli niin hauska. Niin. Mä tiiän. Tehdään meidän kiivet tonne ylös nyt tässä. Pauli, mä tilaan tähän tämmösen paketin. Otetaanko sitä? Sinne on Joo. tippumassa muuten toinenkin tommonen paketti, että tää nyt on aika... Oho, jumalista näyttää komialta. Tää ei oo eka kerta kun näin on käynyt. Ei vittu ei kun en dropannutkaan paskaan paikkaa. Täällä nyt ei kyllä oikein oo mitään mielenkiintoista. Oho, Tää oli ihan paska. oi vitsi mikä. Sai Vähän kultaisen niinku kypärän. Sai kultaisen kypärän tuolle kaveri. Mä oon ikinä saanut kultaista kypärää tässä pelissä. Mä oon. Mulla on ollut kokonaiset kulta-armorit. Gang gang. Mä en ole ylös aina. Gang Mä gang. sain eilisessä pelissä siis ne parhaimmat aseet, kulta-aseet, missä on Kuka vittu lastit puhaltaa graveri. siihen mikkiin? Lopeta. Voititko sä sen pelin? En tosiaan. Kuka... Musta tuntuu, että se on vaan tää tuuli. Voitko Mä yhden lopettaa? kerran osuin siellä jotakin jalkaa, mutta sillä sniperilla sekin siihen. Roope, laita se tuuli pois. Kultahaulikkoa pääse koittaa, mutta sillä on kyllä aika taitavasti ampunut ohitte koko ajan. Onko se oikeesti joku? Okay, meitsi ottaa nyt tän, koska tää vaikuttaa paremmalta pyssyltä. Siellä ihan oikeesti on vihollinen. Joo. Niinpä näyttäis olevan. No niin, mä laitan pustotalkin päälle. Helppo fiksi. Tossa on äijä. Vittu, silloin parempi aimi kuin mulla, et jos ampua sitä. Siinä on osuttu ihan hyvin. Vittu, no. Ne vissiin... Ei vissiin luovuttu. Mä luulen, että ne ymmärsi, kuka täällä määräilee. Ei ne ymmärtänyt vielä. Vittu, mä hukkasin ne. Siellä ne on edelleen, näkyy ihan päätä vaan vähän. Ai näkyy tuolla siellä. ne oli, joo. No niin. 2 Nyt skuodia, me se on muuten vika skuodi tuolla ihan näin Niin onkin joo. Pitääkö se tuoda tänne? En mä tiedä. Mun mielestä meillä on aikamoinen high ground tässä kuitenkin. Niin. Annetaan, ne kyllä tietää nyt missä me ollaan, että se on semmonen ongelma, mutta meillä on myös tosi kova high ground, että... Kai mekin periaatteessa tiedetään missä ne menee, että... Ei te pitäisi pystyä meitä yllättämään hirveästi. Mistä se ampuu? Nyt se kyllä yllättänyt täysin. No mitä vittua? Hei, aloo. Oi vitspa. Tuolla. En mä. Jeps on siellä alhaalla vähän niinku. Vittu mun aimi on Oho, paska. joku tuli ylös jo. Tippu alas nyt. Mä oon tässä näin nostettavana jossain. Joku uskaltaa. Se on tulossa takas ylös. Joo, Tapettu. hyvä. Finissaa se vaikka pystyt, niin ei tuu enää uudestaan.
Mulla on vaan huonoja hiilejä. Onko se Mulla on tää sellaista... passa pyssy vieläkin. Onko sellaista dronea laittaa? Oo. Kiitos. Älä kuole sillä välin kun hiilaat. Ei mä voi Tossa kuolla. on äijä. Noniin, siellä on yksi jäljellä vissiin enää. Mä meen tappaan se. Mäkin tuun mukaan. Se Ei ollut, oli vielä lisää. Noniin, hyvää työtä. Good job, sano sekin. Very nice.